Lukko S-ottelu päättyi Kivikylän areenalla tänään vierasjoukkueen 1-4 voittoon. Ensinnäkin Ässien päävalmentaja Karri Kivi, onnittelut voitosta. Kommentit illan ottelusta. Joo, oli kyllä paras näistä peleistä, mitä ollaan yhdessä menty tässä. Ja nyt tuli sit se onnistuminen niin kuin leveällä rintamalla, että ihan kaikki mahdolliset akselit. Alivoima, ylivoima, maalivahtipeli ja kaikki neljä kenttää. Tuossa oli jo kolme ihan hyvää niin kuin OK-peliä ne edelliset, Tepsi, Kärpät ja Jukurit, mutta ei riittänyt. Se aina suli jostain se mahdollisuus pisteisiin ja siihen nähden oli tärkeää, että tänään saatiin sitten se pysyä niin, että mistä ei vuotanut. Tänään tosiaan teillä katkesi kaksi putkea. Ensinnäkin tappioputki ja sitten Satakunnan derbyn osalta myös tappioputki. Tämä varmaan antaa aika paljon itseluottamusta sitten ja varmuutta tuohon sitten tulevaisuuteen teidän tekemisessä. No kyllä tässä vaiheessa tarvittiin nimenomaan voiton kautta sitä itseluottamusta, kun tuossa on ollut niin paljon hyvää kahden viikon aikana ja ei ole pisteiden muodossa tullut palkintoa ja kyllä se on kuitenkin voittamisesta, niin se on se ainoa, joka tässä vaiheessa niin kuin helppaa tilannetta ja antaa niin kuin uskoa siihen, että voittaminen on mahdollista. No millä mielin sitten huomenna kohti kotiottelua Pelikanssia vastaan? No sen katsotaan sitten aamulla, että nyt tietysti tämä pojat verryttelee tämän päivän ja aamulla sitten katsotaan uusiksi. Selvä. Kiitoksia näistä kommenteista ja tsemppiä huomiselle. Joo, kiitos. Ja otetaan sitten kommenttivuoroon kotijoukkueen päävalmentaja Marko Virtanen. Tänään 1-4 tappio Ässille. Kommentit ottelusta. Joo, vaikea alku, erittäin latautunut Ässät vastaan ja tuntuu, että ei millään meinata päästä rytmiin. Käännettiin vähän niin kuin peliä takaisin sinne typerästi paineen alle uudestaan ja kyllähän se nyt tietyllä osalla näkyy siinä, että siellä on 5 sukkoa, jotka jo 3 viikkoon pelannut. Ja sitten tietenkin toinen ekskyyssi on sitten se, että toisella se varmaan ollut vähän liiankin raskasta viime aikoina, mutta siitä huolimatta tuollainen, mitä haettiin, että perusasioiden tekeminen yksinkertaistetaan sitä peliä silloin, kun se on hankalaa, päästään paremmin yhdessä rytmiin, niin toisessa erässä jonkun verran saatiin kiinni siitä, mutta ei riittänyt. Se on pirun vaikeaa kesken peli lähteä kääntämään ei mitään. Ässät oli erittäin latautunut ja pelasi sitä yksinkertaista selkeää peliä ja onnittelut heille pisteestä. Yksi kauden heikompia esityksiä meiltä, mutta niin kuin mä sanoin, niin siinä on varmaan jotakin juttua on siinä pohjallakin. Ei mitään, huomenna on uusi päivä ja otetaan parempaa esitystä. Tosiaan tästä bussi lähtee sitten kohti Kouvolaa Riihimäen kautta. Minkälaisia asioita tässä lyhyessä ajassa ehditään nyt sitten käymään läpi? No niin kuin sanoin, yksinkertaistetaan asioita ja ihan perusasioista lähdetään, että kaikki pääsee samaan rytmiin, että ei tämä mitään taikatemppua eikä tässä kanjaveta hatusta. Että me pelattiin erinomaisen hyvä jakso tuossa 4-5 viimeistä peliä todella hankalissa olosuhteissa. Nyt pitää vaan koota joukot taas yhdessä ja eteenpäin. Kiitoksia kommenteista ja tsemppiä huomiselle. Kiitos.